Loppuun otetaan sitten vielä hieman lämpöä. Nimittäin infrapunasauna. Se on kiinalaisten keksintö, joka on ollut markkinoilla jo reilun 10 vuoden ajan. Seuraavaksi kuulet hieman lisää infrapunasaunasta ja sen terveysvaikutuksista. Virvasauna Oy on Suomessa jo muutaman vuoden ajan maahan tuonut ja myynyt infrapunasaunoja. Kerropa Samu ihan tähän alkuun tarkemmin, mikä se infrapunasauna oikein on? Eli infrapunasauna eroaa normaalisaunasta siinä, että infrapunasaunassa ollaan huomattavasti miedommassa lämpötilassa ja se lämpö menee huomattavasti syvemmälle. Eli se aallon pituus muutetaan noilla lämmittimillä sellaiseksi, että ihmisen elimistö ottaa sitä vastaan paremmin. Eli esimerkkinä, jos normaalisaunassa ollaan 45 asteen lämpötilassa, niin siellä ei ala hikoilemaan ennen kuin noin tunnin jälkeen. Ja tämmöisessä saunassa ei heitetä vesihöyryä ollenkaan, eli infrapunasaunaan mennään ihan kuivana. Ja siellä kun ollaan oltu noin 15 minuuttia, niin hiki alkaa valumaan. Minkälaisia vaikutuksia sitten infrapunasaunalla on? Saunominen on ihan yleisestikin tiedetty, että se on terveellistä. No sille, että siinähän on paljon asiakaspalautteita saatu, että se on auttanut esimerkiksi iho-oireisiin, eli se aukaisee ihohuokosia ja laittaa aineenvaihuntaa toimimaan. Sitten on auttanut reumasärkyihin, tulehusperäisiin kipuihin, on auttanut paljon. Sitten ihan tämmöisiin unettomuuteen, sitten jos tekee paljon töitä ja on lihassärkyjä ja muuta, niin se auttaa myös siihen, että puoli tuntia käytännössä saunassa, niin lihassäryt häviää saman tien. Joo, kuulostaa aika hyvältä. Kyllä vai. Mites usein sitten tämmöisessä saunassa tulisi käydä, että ne vaikutukset on? No se suositellaan, että olisi niin vähintään 3-4 kertaa viikossa kävisi saunassa, että silloin saa ne kaikki terveydelliset hyödyt irti siitä. Sanopa sitten vähän, että miten infrapunasaunaa käytetään. Eli infrapunasaunaa ennen on tärkeää juoda paljon nestettä. Eli sehän on jotkut mittailu, että 300-600 kilokaloria puolessa tunnissa kuluisi siellä saunassa. Ja siellä se huomaa itsekin, että noin 10-15 minuutin jälkeen niin sitä valuu hikeä, että ei tule vaan vähän nihkeäksi ihoa, vaan siellä oikeasti kuluu nestettä ja elimistöstä poistuu kuona-aineita ja muuta. Että ensin täytyy juoda paljon, sitten mennään sinne saunaan. Ollaan noin puolisen tuntia, eli suositus on 15 minuuttia voimakasta hikoilua. Eli joillain menee 15 minuuttia, joillain 10 minuuttia, kun alkaa hikoilemaan. Eli keskiarvolla noin puoli tuntia ollaan siellä saunassa. Ja sitten siellä saunassakin on hyvä juoda, ja varsinkin sitten vielä saunomisen jälkeen niin juoda nestettä. Sen verran vielä arveluttaa tuo infrapunasaunan käyttö. Kerrohan nyt, onko se näin, että mennään sinne niin normaali saunaan? Kyllä, että tärkeää on suojata lauteita aina kun saunoo, koska siellä hikoilee todella voimakkaasti. Ja sitten se hikoilun määrä vielä riippuu siitä, että kuinka paljon sulla on vaatteita tai muuta päällä, että mitä vähemmän on mitä estettä sille infrapuna-aallonpituudelle, kun se infrapuna-aallonpituus ei mene minkään materiaan läpi, eli ihan se ottaa vaan ainoastaan ihmisen elimistöstä vastaan, eli mieluiten ihan alasti ollaan siellä saunassa, niin silloin siinä hikoilu on tehokkainta. Mitä sitten sanoisit, kun suomalaiset on totuttu saunajuoma, saattaa olla se olutkin, niin käykö olut nyt sitten infrapunassa? No minä itse pidän tätä ihan terveyssaunana ja mieluiten aina vettä. Kivennäisvesi on ihan paras, mutta että mieluummin pysytään tässä poissa alkoholista, että ei käytetä ollenkaan alkoholin kanssa tätä saunaa. Kerropas vähän sitten tuosta infrapunan vaikutuksesta tarkemmin. Kun ihminen tuonne saunaan menee istumaan, niin mitä alkaa tapahtua? Eli kun infrapunalämpöhän on luonnollisin lämmön aallonpituus, mitä voi ihmiselle olla. Eli se menee hyvin syvälle tuonne elimistöön ja se alkaa siellä lämmittää ihmisen kudoksia ja ihmisen lihaksia syvemmältä, niin ihminen alkaa luonnostaan itseensä jäähyttämään. Eli silloin alkaa sydän pumppaamaan, vähän syke nousee ja pumppaa tehokkaasti verta joka puolelle ja ääreisverenkierto paranee ja veri saa enemmän happea ja lihakset saa enemmän happea. Ja sitten alkaa voimakas hikoilu siellä ja sitten siellä puhistuu, eli siitä hiestä on sitten mitattu, että siinä on 6 kertaa enemmän myrkkyjä kuin mitä on normaali saunahiessä, eli se hiki tulee huomattavasti syvemmältä. Mitäs sitten sanoisit, kun puhutaan terveysvaikutuksista, mutta voiko tämä olla myöskin vaarallista, infrapunasäteily? No siitähän ei Suomessa vielä tutkimusta ole tehty tällä hetkellä, että meillä todennäköisesti nyt alkaa piakkoin tässä Jyväskylässä tutkimukset, mutta niin sanotaanko näin, että infrapuna on käytetty yleensäkin paljon hoitomuotoina ja muuta. Ja keskoskaapeissa on käytetty jo kymmeniä vuosia infrapunalämmittimiä ja samanlaista aallonpituutta. Että en usko itse, että Suomessa laitettaisiin niin vastasyntyneitä vauvoja johonkin vaaralliseen paikkaan. Että kyllä se aivan täysin turvallista on ainakin näin 3 vuoden kokemuksellakin, että itse käyttäneenä. Niin auringossa on ihan samaa infrapunasäteilyä, eli tässä ei ole vain UV-säteitä sitten ollenkaan tässä infrapunasaunassa. Että se on muuten ihan luonnollisin lämmön aallonpituus, mitä oikeastaan voi olla. Mitä sitten sanoisit, onko sellaisia tilanteita, että et suosittelisi infrapunasaunassa käyntiä?
No mä olin tässä yhtä lääkäriä kuuntelemassa, joka on 4 vuotta Euroopassa tutkinut näitä, niin sanoi, että jos on raskaana, niin silloin ei saisi infrapunasaunan käyttöä aloittaa, koska noin 2 kuukauden säännöllisen käytön jälkeen sun veren myrkkypitoisuus on suurimmillaan ja siitä voi sitten sikiölle tulla jotain. Mutta jos on käyttänyt jo saunaa esimerkiksi vuoden ihan säännöllisesti ja sitten tulee raskaaksi, niin ei välttämättä silloin tarvitse lopettaa sen käyttämistä. Sitten toinen ryhmä on, jos on oikein paha sydänvika tai muu, että lääkäri on kieltänyt käytännössä liikunnan, koska tässähän vastaa puoli tuntia tuossa saunassa olla niin 2 tunnin urheilusuoritusta. Eli se on todella tehokas tuonne niin kuin sydämelle ja verenkiertoelimistölle, että jos sydänvika on paha, niin silloin ei. Mites muuten sitten nämä infrapunasaunojakin on markkinoilla useita erilaisia? Mitä sä voisit kertoa näistä, miten ne eroavat? No me itsekin tuossa erehyttiin tilaamaan tämmöisiä uutta teknologiaa, hiilikuitulämmittimiä. Ne on ihan hyviä, ne on miellyttäviä sillä tavalla, että siellä on tosi semmoinen mietolämpö ja muuta, mutta se ei tee ihan samaa kuin nämä vanhempaa mallia olevat keraamiset lämmittimet. Eli tässä saadaan näillä keraamisilla sauvalla tuo aallonpituus ihanteellisemmaksi ihmiselle kuin näillä hiilikuitulämmittimillä. Eli siellä hikoilu on huomattavasti voimakkaampaa, kun käytetään näitä keraamisia lämmittimiä. Ja sitten näillä hiilikuitulämmittimillä, niin sellaisilla ihmisillä, joilla jo toimii aineenvaihunta hyvin ja ei ole mitään ongelmia, niin ne kyllä toimii, mutta ne ei ole läheskään niin tehokkaat. Mitäs muuten sanoisit sitten siihen, mihinkä tällaisen infrapunasaunan voi laittaa, jopa omaan olohuoneeseen? No, mulla on olohuoneessa, eli todellakin voi laittaa olohuoneeseen, makuuhuoneeseen. Et ihan yleisin on joku työhuoneen nurkka, makuuhuoneen nurkka, vaatekomerot on tyhjennetty, eli semmoista yleisimpiä paikkoja. Sitten jos on iso kylpyhuone, se voi laittaa kylpyhuoneeseenkin, mutta se ei saa olla suorassa kosketuksessa suihkua. Sitten se pitää hyvin suojata, ettei roiskevettä mene noihin. Se ei vaadi mitään lupia, kun siellä ei veden kanssa olla ollenkaan tekemisissä. Ja sähkön kulutus on todella pientä, että voi verrata 2 hengen saunaan niin pölyimuriin. No minkälaisesta investoinnista puhutaan? 1 hengen sauna on semmoinen 1500 ja siitä sitten mennään pikkusen ylöspäin, kun lukumäärä kasvaa, että sauna isonee. Missäs kaikkialla pääsee kokeilemaan? Esimerkiksi teidän saunoja? No meidän sivuiltahan löytyy tietenkin sitten koesaunomispaikat. Löytyy jo melkein joka puolelta Suomea jostain läheltä koesaunapaikkaa. Ja kannattaa tosissaan valita sellainen paikka, missä on keraamiset lämmittimet, ellei ole sitten ostamassa hiilikuitusaunaa. Sitten kannattaa käydä semmoisessa kokeilemaan, toimiiko se itsellään. Kerropa sitten vielä tähän loppuun, kun tällaisen hommaan, niin tekeekö mieli mennä siihen normaaliin perinteiseen saunaan? No sanotaan, että aika vahvastihan meillä on se saunakulttuuri, että kyllä itsekin käy lauantaisin ihan perinteisessä saunassa vielä, mutta sanotaan, että tämä on niin helppo käyttää, että se on 10 minuuttia, kun se on valmis, niin sä voit mennä sinne lenkin jälkeen ja se auttaa lihaksia palautumaan. Että kyllä se viikoittainen käynti on siirtynyt tähän infrapunasaunaan. Seuraavassa jaksossa suuntaamme hyvän olon päivän